Terve. Tuttu kuvakulma. Hyväksi todettu. Näätä loukuille menossa. Hommatte varmaan, niin täällä on tullut talvi pipo päähän ja niin päin. Tarjeta. Ei tullut pistoli mukaan. Jos on vielä henkissä. Pidemmittä puheitta, minä säntään tonne mettään tutuille poluille. Minkä nyt ihmiset sieni. On vaikka minkämoista sientä. Mä en muista mikä noiden sienien nimi oli, mutta te voitte sanoa. Ne piti olla hyvän makusi. Eikä tarvinnut vissiin ryöpätä. Tervetuloa metsään. Tähän tulee kohta polku, kun mä niin usein täällä käyn. Mä käyn vähän liian usein täällä. Mennään vähän eri kohdasta. Tää on muuten sen näköistä maastoa, että voi löytyy pian kanttarelle. Pussikin jäi autoon. Hieno. Mustikkaakin on vielä. Jos meni tällä kertaa taharin ton kielin. Kun viimeksen viittin, mustikka pitäisi olla terveellistä. Ja juu muuten, ollaan nyt siinä kärmeseudulla taas. Meni lehtikin kurkkuun. Niin, me ollaan siellä kärmeseudulla, missä se viime vuonna vahti. Siellä muuten paistaa aurinko niin kauheasti tuolla. Tehdään sekoitus. Pannaan puolukko. Joukko. Katsotaan, olisiko se tullut ottaa aurinko. Tuossa jossakin tuolla on jo komia rotko. Tuommoinen parinkymmenen metrin purotus. Täällä ollaan niin vireessä, että ei mitään näet. Tämmöstä tää homma on, tää pyyntihomma. Täällä säntäillä pitkin puskia. Ei muuta kuin mettähän vaan. Elävän mieltä ei pitänyt kuin kaukana olla ja hirvikärpäset heti niskassa. Minä en katso oikein lähelle. Onko siellä mitään tapahtunut? Ei kyllä nää oo. Tai tämä. On vireessä.
Ei muuta kuin seuraavalle. Se onkin vähän jo tänä päivänä ainakin erimoisen tien takana. Ei muuta kuin homma jatkuu. Matka jatkuu. Mikä se on jatkuu, kun aurinko paistaa? Tää on kaiken värisiä sieniä. Piristämässä päivää. Vaikka ei olekaan vakaaja. Jees, jatketaan. Jostain toisaalta. Tää raudat mikään. Jos ei oo mitään, niin mä vaihdan paikkaa. Ei puijoo, mikä siellä on? Kattokaa. Näettekö? Ei tullut pistooli mukaan. Jos on vielä henkisiä. Tuskin on niska katkenut. Se on näät. Ainakin luulis. Näis kattoo vähän lähemmin. Vähän lähemmin. Tämä olikin ilo ja onnen päivä. Kannatti lähteä. On se nää. On se näät. Meneksit? Tämä kaveri ei mene enää minkään. Hän on tullut tiensä pää. Oikee pesärosvo, joo. Komia näätä. Karva ei ole mikään oikein, mutta en mä tiedä viittin, kun mä sitä nylkeä. Täytyy nyt katsoa. Voi olla, että vähän rapsuttaa. Vähän rapsuttelee, joo. Mä ajattelin, että voitais vielä pysähtyä katsomaan tuohon toiselle näätäloukulle. Ainakin tähän toiselle. Se on tässä lähempänä niin, että minä minkään kauhean kauaksi rompimaan. Pistetään siihen vähän näätä hajuun. Seuraavan on helpompi tulla. Aljamme ollaan kohta perillä, jatkamme sieltä. Ei muuta kuin mettää vaan. Tämmönen. Tätä vähän tökötetään siihen reunoille. Se on tuolla jossakin. Jossakin tuolla risukossa pitäisi olla. Siinä on kyllä niin kauhea oja, että siitä ainakaan päästä yli. Päästä oho, yli eikä ympäri. Nyt voisin sanoa kyllä, että pian olla. Ei ollakaan. Tuolla se on. Meillä sisältä. Ollaan pian niin öksyksi. Täällä ei ole ainakaan ketä. Voi se näyttää ourun näköiseltä. Mä vähätän kaverin persettä hieron tähän näin. Niin sanottuja hajurauhasia. Tai jotain vastaavia. Kohtaa ruuhkaksi asti. Oho, mennäs lauhet. No niin. Ei muuta kuin kotia kohti. Katsotaan näistä
Tuu kumminkin aika pian. Aika pian tuun kytiksellä. Kyllä lehde putoaa puista. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Ai kaara tuo. On tässä hienompikin valokiila kyllä. Tällä näkee kauan. Täällä sataa jotakin. Jotain mömmöä taivaalta. Näistä. Koitetaan vähän tätä. Levitetään tätä valokeilla. Joo, lähelle näkee. Ei sit kovin kaukana. Alkaa tulee neliön muodosta. Jees, pannaan mennen koti. Kuva oli tämmöisellä jotakin, kun ottaa koko ajan valokuvi. Tosi hieno puhelin. Kun tää rättipää lupas sanoo hyvät yöt, vien tähän. On moro. Kotona ollaan.